Tänään me testataan Kaupan kaikki uudet. Energia. Juomat. Mikä on ensimmäinen maku? Ensimmäinen maku meillä on Edin vadelma. Mitä mietteitä on ensimmäisestä juomasta? Anna tänne vaan. Haju. Ota pois se mikki suusta. Koko kele ekana. Dede, koska se on turhina ja... Mitä sä lässytät? Aika vadelmainen tuokku. Yhdestä viiteen semmonen tuokku 3. Muista katsoa kameraa. Aika makosa. Semmonen 3. Mä sanon, että haju on tämmönen niinku... Onks tää niinku vadelmamaku? Juu. No mä maistan. Maista. Aika hyvä oli. Arvona. 1/5. 1/5. No mä sanon, että 3,5/5. Maku semmonen hyvä nelonen. Hyvä nelonen. Kolmonen. Tässä oli siis ensimmäinen juoma, mitä me maisteltiin tossa. Meillä on täällä tämmönen Edin Peach-maku. Näkyis maassa? No niin, sä voit tiedä taas kaataa sitten meille kaikille ton kuppaseen ja Ai, tähän isän Ediä. kämmenestä vai? Kyllä, isän kämmenestä voit laittaa sitä peachia sinne. Ede hoitaa. Hoida vaan. Älä laita paljon sitten oikeesti. Mä en nuku tänä yönä muuta. No nyt on tuoksut kohdilla. Tää on 4 tuoksu. 4 tuoksu. Jumalauta. Onkohan makukin 4? Katsotaan. Testaa. Aika makosa. Kyllä mä sanon taas 3. 3. Okei, mä testaan tänään sitten nyt tätä. Oho! Aika hyvä. No ei kyllä, en mä kyllä tiedä. Vähän kusetusmaku oli kyllä, mutta kyllä mä sanon, että 2/5. Semmonen 2 ite perikassa oikein No, väliin. ei toi kyllä hirveän hyvä ollut mun mielestä. Haju. Sellainen 2, vähän tällainen ärsyttävä haju. Joo. Maku on vähän tollanen kusetus, miten sä sanoit, tollanen. Just ollaan vähän kusetus. Niin, et ei oikeesti oo niinku peach, mä en tiedä mikä tää on, tää on tällainen vähän omena. Joo. Maku oli 2. Kyseinen tuote, mitä äsken kokeiltiin, oli tää EDn persikka. Seuraavana meillä on vuorossa kaikki tuntema ananas. Edin ananas. Saa nähdä mikä maku tässä tulee olemaan. Sosi. Nyt on kyllä ykkösen haju. Nyt on kyllä ykkösen haju. Sit maku. Hyvä on. Arvosana. 3. 3. Seuraava. Haju. Ei vähän samanlainen ananas, mihin ollaan totuttu tässä viime vuosina, mutta otetaan maku seuraavaksi. Annetaan mauksi semmonen 2. Ei oo semmonen, mihin ollaan totuttu. Okei. Itelläkin on tosiaan tullut tästä totuttu siihen yhteen tiettyyn, mutta haju ihan eri. Ei todellakaan niin hyvä. Joo, ei. Kyllä. Sitten makua otetaan sitten. Mä en tiedä, mistä maasta tuo ananas on kyllä tehty, mutta puu on ollut varmaan siellä kuin 400 vuotta. Maistuu niin... Ei hyvä. Ei. Niin kuin Saku sanoi, Aika aika... nyt töppöseen vauhtiin. No niin kuin Saku... Ei vittu. Niin kuin Saku sanoi, niin tuttu maku tuolta Blockfesteiltä kyllä. Tuokku myös. Sano nyt arvosana edes. No semmonen 3 Mauni hajun ansiosta, semmonen kaunis ananas. Noniin. Eli tuote kyseessä oli siis tosiaan tämmönen Pineapple Express, tämmönen Edi. Sitten tämmönen suomalainen energiajuoma nimeltä Teho. Kattokaa. Siinä. Herra Jumala. Okei. Sä voit aloittaa taas. Nyt. Ei hajua. 2. Hyi helvetti. Se haisee jollekin niinku... Kyllä sä tiedät.
Eiköhän ilmeisesti päätele, että tarvitsisi heittää mitään. Maistu. Vähän tuo Ootko tommonen, varma, että sä sait sen hajun? Ota nyt vielä yksi. Noniin. vähän tommonen, mitään sanomaton ykkönen hajuks. Maku. Oliko hirveä? Hirveen hyvää. Mausta niin semmonen tän päivän huonoin ykkönen. Oliks tää niin huono? Haju? Siis ehdoton lemppari. Täydellinen juoma. Ehdotan kaikille siis maistamaan. Saatko mennä vielä näyttää, mikä oli kyseessä? Teho. En oikeesti suosittele, mut joo, maistakaa. Äskeisestä tölkistä päätellen, niin ei ole hirveän korkeat odotukset, mutta kautoista mä yllättää. Kivan näköinen. Kauni. Käsi jo, Arska. Tärkeäks sulla vähän käsi jo? Tää ei ollut Fortnite. Siis kyllä vähän sen tärrää käsi, kun... Pärinä level on kyllä oikeesti varmaan jo niinku 7-luokkaa. On tässä vielä aika monta juomatta. Sen takia, että tää juonut Paljon tärinä level on. Tällainen level on täysin. Derus, mikä sinun pärinä level on tällä hetkellä? No ei yhtä paha kuin Arskalta, ei vielä kitkuilla, että pääsis Fortiltas. Okei. Ottaako Derus ensimmäisenä? Haju. Nyt! 4 haju. Päivän ensimmäinen 4 haju. Kato ääneen, mä kuulin, kun sun niinku sisällä vaan meni joku. Niinku, mikä toi on? Mennä. Ihan next level, mitä ääntä sun niinku keho pitää. Jätkä, anna mä kerron maun. Arvo 100, saatana aasi. Aika jäätävä. Semmonen kakkosen maku kyllä. Kun jää toi kesän, niin kuin tölkissä lukee. No tolla jäätävää kesää nähnytkään, hyvä mies. Tuleeko jää toi kesä mieleen? Aika kermanen maku. Kermanen. Kyllä mä sanon, että oikeesti ihan niinku decent. Kyllä tota niinku Fortin parissa vois... Mä en tiedä mikä sulle on kermanen, mut... Joo. Oli toi ihan oikeesti decentti. Ei toi... Nolla. No 2/5, mutta... Ei naura vaan. Jäätävää kesä tolla ei kyllä tule, mutta arvosanoksi annetaan 2/5. Kakkonen. Jäätävää kesää on Markon kanssa arvosanoilla. Siis... Ei tästä kyllä valtavaa tuu, mut kyllä huono kesä on niinku tullut nyt. Ei. Ei mene jatkoon. Maku oli -1. Jäätävä kesä ja äskeinen ei mene kellään jatkoon. Siis damn! Tää ei koskaan petä eikä jätä, mutta tää on niinku Red Bullin tämmönen piitsipersikka, niin täältä testaa. Aina sinne tännekin. On vähän enemmän. Noniin, nyt sit pojat ihan rauhassa. Eikö ole hyvä? Aika makosa. Semmonen kakkonen. Täältä testaa. Joo, näytä. Anna se. Ja haju oli semmonen 4. Sitten mä voisin niinku makua ottaa vielä. Kerrohan meille. Fortnite poika. Ja aivan paskaa. Aika sama persikko kuin edissä. Niin on. Semmonen kakkosen tuoksu. Kyllä. Maku on semmonen... No hyvänä päivänä... Mikä toi oli? Hyvänä päivänä maku. Kuumana kesäpäivänä, kylmänä, nautittuna 3. No siis mä en edes tiedä enää, kakkonen tyyli. Siis tää oli oikeesti hyvä. Tää oli 3. Älä valehtele. Siis en mä edes valehtele enää. Kerro se totuus, mikä siellä on. Kansa haluaa tietää totuuden. Siis okei, no uusinta. Kansa haluaa tietää totuuden. No okei, ehkä 2. Sitten lähdetään testaa tämmönen Red Bull Kuruba. Tää on Dede vissi ennenkin korkealla. Oo. Avannut. Oho, aika hyvä. Aika hyvä loppu. On raikas tuoksu. On raikas tuoksu. 4/5. Maku. N. Maku. Nyt. Tää on 5. Mua ei kiinnosta, tää on 5. Mun makuesti ei tänään petä. Tää on 5. 1. Vedä mun pitää vähän rendaa.
Nelonen, oli tää hyvä kyllä, tää oli hyvä. Maku semmonen kakkonen. Pistä tohon. Siis nyt Markon makuaisti muuttui paremmaksi ja T2 hävisi. Nyt on tämmönen maku, kun tämmönen liilahtaa, tämmönen Purple Edition. Tää nimi on Skerpspärsmack. Mä en tiedä yhtään mitä toi tarkoittaa tai mikä maku toi on, mutta lähdetään testaa. Mitäs pojat? Ei yllä pidemmältä. Okei, kaikki sanoo samaan aikaan. Noniin. 3, 2, 1, 2,5. 4. 2,5. 2,5. Ja sitten taas Red Bulli. Tää on vihreä, tää on aika hienon näköinen purkki. Ja nimi on Cactus. Ursmaak. Cactus Ursmaak. Päivän nopein. Kolmonen. 0. 0. Kaikki antoi nollan. Nyt päästään ihan eri merkkiin, eli mörkö. Eli tää on Monsterin Ultra Blackia, että nyt päästään sitten maistelemaan. Älä korkkaa vielä. Mitä veikkat, mikä väri? Mä veikkaan tää on... mä veikkaan tää on liila. Semmosta tosi vaaleet. Tosi vaaleet. Joo. Mä veikkaan liila. Valkoinen. Mitä mä sanoin? Punainen. No niin, annahan korkkaa ja katsotaan mikä väriä se on. Se on muuten punainen! Niin olikin. Sehän revelattiin nopeasti. Punainen! 3. Kakkonen. En haista mitään. Haistaks sä mitään? Ai nyt ei maista. Okei. Siis niinku... Mä en edes tiedä mitä mun pitäis sanoa tässä kohtaa. Mä en maista ja enkä haista. Tää maistuu niinku... Average Monster. Tylsä. Kakkonen Deaden Santa ja mä voin sanoa suoraan, että tää on semmonen pärinäjuoma, että tää on tässä niinku maistuu tuo sokeri ja tommonen niinku lapsuus. Mutta niinku... Kyllä mä sanon, että kakkonen ja haju oli aivan... Itse toi on tommonen aika masentava juoma, että todella makea ja sokerinen ja keinotekoinen. Ei ollut haju eikä makuu. Ei jatko. Sitten ois taas Pineapple Express. White Pineapple. Valkoinen ananas. Ui. Se on tommoista kelturaista. Haju? No, Taas ihan samanlainen ananas kuin viimeksi. Ihan kuin ois sama ananas, kun ovat ananas tähän mennessä. Kyllä, paras ananas tähän mennessä ja sitten otetaan maistiaista, noniin. Maistuu taas se Blockfest. En ymmärrä. No ei tää kyllä maistu siltä ananaksella. Mä sanon, että 1,5/5. 2,5. Niille toi. Kakkonen. 2. Sitten tulee tämmöstä Hello Kityn näköistä Monster Ultra Rosa, eli Ultra Pinkki. Miltä Arska niinku tuntuu tää energiajuomien määrä, mitä tässä on vedetty? Mä lupaan, että mä en jo moneen viikkoon juomia. Siis mulla tuntuu, että mulla tulee oikeesti kurkusta on niinku joku ulos, joku hirviö. Siis musta tuntuu, että niinku tulee oikeesti kohta. On paha olo. On tässä sulla. Välivesi puuttuu kyllä tällä hetkellä tästä. Mä en tiedä, mulla on niin kaukana vedestä, että... No, aika tämmönen perus jokapäiväinen satsi on tullut tässä kohta vedetty. No joo. Mä oon vähän tottunut vielä enemmän juomaan tällä. No nyt on väri. Tämmönen Hello Kitty. Mikä? Tämmönen pinkurainen Hello Kitty tulee mieleen. Okei. No niin, haju. Pojat, haju. Tää tuoksuu semmoselta niinku Zero Sugar Monsteri, hyi helvettä. Haju. Mä en... tuntuu oksennukselta. Tää on karkkimainen. Joo, ei, hyi siis. Siis toi on just toi niinku... Jokainen Zero Sugar Monster maistuu aivan tolta samalta. Toi maistuu vähän siltä akunpoistoneesta se valkoinen monsteri. Samaa paskaa. Tuntuu, että mä oon syönyt joku 2 pussillista vaahtokarkkia. Aika sama. Överi makee. Semmonen ykkönen. Sitten päästään meikän lempparin linjalle. Näitä me otettiin tällä kertaa tähän vaan 1, koska näitä uutuuksia batterista ei ole nyt paljon tullut. Mut meillä olisi tästä tätä Isaac Elliotin vanhaa tuttua, mut vähän eri maku kuitenkin kyseessä. Tää on tämmönen kuin Batteri Remix 24. Mutta ei oo kyllä ihan sama tuote kuin silloin pari vuotta sitten. Testissä. Seuraava. Tää tulee näyttää varmaan oranssilta. No. Läpinäkyvä. No tääkin on päivän yksi hienompia värejä, mitä ollaan nähty. Ei oo niinku valkoinen, mutta tommonen liilukainen, mutta se on vähän valkoinen kuitenkin. Oho! Ui. Mä en oo haista mitään. Vitonen hajuks. Tää on tämmönen niinku... Mä voi antaa mitään, mä en oo haista. Tämmönen söpö appelsiini. Joo.
tosi hyvä loppumaku vähän. Kyllä se loppumaku vähän pilaa. Mä en kyllä osaa sanoa, nyt ei kyllä. Ehkä 3 hyvä päivä 3. Kolmonen. Ykkönen kyllä Vanha oikeesti. remix oli parempi. Tää menee -2. 2. Alkumaku hyvä, loppumaku huono. Eli viemäristä alas niin sanotusti. Okay. Sitten on toka vika. Meillä on tässä näin Mad Grockin Juiset Energy vadelma. Koskaan en voi tämmöstä haasta vastaan. Ettekö kestä energiajuomaa? No nyt on kyllä selvä vadelma kyseessä. Jumala, otetaan se Okei, lipsijäätelö. ota Se heti. lipsijäätelö, Ota, tiedätkö sä? ota vaan maku. Sano heti. 1. Hyi helvettä. Se tuli suoraan. Tuli sydämestä. 0, hyi vit. Eikö se oo suoraan sydämestä? Sydämestä. 0,5. 0. Tää on tämmönen yllätysjuoma. Te tuutte kuulee tästä juomasta myöhemmin, mutta tässä on 200 mg koffeiinia. Täällä pääsee grandeihin. Jumala. Anna mä testaa. Haista nyt siitä. Oho. Aika Se kova. on ihan energiajuoma, eikö se oo? On. Mä en oo saanut tarpeeksi energiaa. Mä en tiennyt, että ootte noin. Okei, no niin, sit haju. Joo! Oho, kyllä 5/5. 5/5, päivän paras. Kyllä, tää yllätysjuoma veti kyllä nyt mua nenästä. Niinku veti nenästä niin sanotusti niin kova, että on vitonen. Tässä maistuu energiaa. Tässä maistuu kofeiini, tiiätkö? Tässä maistuu semmonen energia, tiiäksä? Mikä maku? 4/5. Ja semmonen 4 puokki. 4 puokki. 4,5, koska Okei. tässä maistuu energiajuoma. Noissa Kyllä. äskeisissä maistuu enemmän joku vadelma ja appelsiini Joo. ja mandariini ja vittu ananas. Sitten on, tää on päivän viimeinen yllätysjuoma, Energiajoog 2. Nyt testis. Ota maku. Energiajoog. Noniin. Napskista. On. Tää iski. Tässä on enemmän makua kuin äskeisessä, mutta maistuu vieläkin se energiajuoma. God damn! Heräsin. Jätkää herätä. No niin, ja sit lähdetään nyt Paljon numero. 5/5. Tässä on enemmän tämmöstä herättävämpää, niin kuin tossa lyönnissäkin oli, mutta... Joo, mä ite annan arvoiseksi 5/5, oli hyvä. Tää joo, toi lyönti tuntui kivemmalta kuin toi itse juoma, mutta aika 4. 4 kuulemma oli 4 päkkää. Annetaan päivän viimeinen arvosana. Laiton 6/5. Kyllä. Kommentoikaa, mikä haaste voitais vetää seuraavaksi. Se oli siinä.